Tervehdys kaikkiin. Tänään mä pelaan vähän Blox Fruitia. Tää on mun eka kerta. Okei, itse asiassa eka kertaa. Mä vaan halusin pelata tätä. Koska miksei, tää on hauska peli. Mä pelaan ohjaamalla myöskin, vaikka mä oon koneella. Kaikki tää ei kiinnostaa. Juu. Ja täällä näitä sokkuja täällä tappaa. Tää niitä ymmärrä. Bro, älä stiilaa muuta. You can't kill me! Jep, mä lähdin kyllä tästä, koska toi ei voi jätä mua rauhaa. Ja joo, mä pelaan ihan toisella käyttäjällä. Toivottavasti nyt ei taas joku vaan vie mua. Kyllä, kun mä koitan tehdä vaan tehtävän. Yhden tietyn tehtävän. Ja joo, mä tiedän yhden asian. Älä osta miakkaasti pelin alussa. Koska on ihan oikein nyt tarvitse katanaa. Ja joo, tää on aika paha peli. Katsotaan, että vielä. Sitten tää niin hieno, sä teet tehtäviä, leveleitä ja teet lisää tehtäviä ja sit kun sä level 50 sulla tarpeeksi siihen avata. Ostat fruitista, tulee karotin fruitista, syötä sen, saa puimia se. Teet lisää tehtäviä ja voit päästä max-levelille ja saada paljon hauskaa tekemistä tekemättä ja sit tulee tuleva sarja. Ja tänään on eka jakso. Kesti hetki, että mä saisin oikein tai silleen hyvän käyttäjän. Mä jo apelan muitakin käyttäjillä ja mä en oo pelata samaa. Yhdessä jos mä aloitan yhdessä. Joo, saatte tehdä näitä tätä tehtävä. Ja tässä tulee. Mä en itse asiassa tänne tähän ei itse asiassa saa mua. Joo, tällaista tättejä, joita kannattaa pistellä. Mä pistän kaikki meille, että mä saan lisää energiaa plus tai lisää damagea täällä nyt mun nyrkeillä. 15 minuutin näin. 5. Joo, tää on paljon helpompaa tehdä näitä. Teen paljon enemmän leveliä. Jokaisen level, kun sä tarpeeksi, siis joka kerta kun sä tarpeeksi sun levelille lähti, sä pääset seuraavalle saarelle, jossa on lisää tehtäviä. Joo. Lisää tehtäviä. Joo, mä pistän lisää näihin, että mä tapaan nää vieläkin nopeammin. Ja jos saat uusia asioita, saa voi saada niitä uusia liikkeitä. Aika 7 vaan.
Ja pistän vieläkin tonne. Ja mä voin vaan tonne. Koska jos sä otat kuitenkin, sä tuo yhdäkinen. Sulla sharkki, joka on siis yksi semmonen muoto, että voit olla erilaisia asioita, kuten enkeli, puhuu, hajus, semmonen joku virus, robotti tai jopa lohikääppäuusi. Ja jos sulla käy hyvä tuuri, sä voit saada jotain mutikkejä, voit ottaa kaikista arkkaisimpia. Kaikki arkkainen Dragon Beast taisi olla. En mä muista kumpi. East tai West. Kumpi olikaan. Ja mä just muistin, että mä voisin pistää XP-tuplaa. Eli täällä voi pistää XP-tuplaa, niin tosta näet nyt yhden. Ja täältä saatte siis nopeammin XP:tä. Just nimi sanoo, tuolla on jopa tämmönen, näitä voitte käyttää, että te saatte uuden värisiä semmosia auroja, jotka tekee teistä vahvempia. Ja pystytte itse asiassa sitä tai eri tavaroilla, kun pelkästään fluideilla, semmosia on elementtejä, eikä sitä vaikka tuli, tai vaikka valo, tai vaikka magma, tai itse asiassa mikin. Ja sitten jopa ihan vaan, että on siis vitosia isompaa. XP-tuplaa, niin sä pääsen normaaliin joka paikkaan. Tämä täältä heti kaikkia. Joo. Tuplaa. Eli level uppaa nopeammin. Eli etenkin jos on sellaisissa paikoissa, jos sitä todella pitkään, niin silloin ja näyttäis kun se kaksi samaa leveliä kaksi kertaa. Ja joo, jostain just täällä junglessa nää 5 leveliä ylempänä paitsi noin. Ja joo, sun tää on siis level 50 ja joo, niin mä vaan. Siis oikeesti tää on hyvä peli. Tää on Roblox-peli. Pelatkaa heti. Yllätytte varmaan. Mä kerran itse asiassa mun hyvä käyttäjä. Oli yhtäkin jo lukureissi. Vaikka mun pitäis maksaa siitä. Ja täältä tää shoppi näyttää. Tää näyttää teillä pahmiva fruiti. Tässä on tää. Mä en muista kumpi on East ja kumpi on West. Teidän pitäis maksaa 90 robux, että sait sitten jonkun näistä, mutta te saatte ihan muut ne reissitentää ja ihan sillä tehtävää jotain erikoistehtävää. Saatte sen isommaksi. Tää pitää nopeampi. Angelilla sä hiljaa nopeammin. Ja sanotaan nytten Sharkilla sä menet nopeammin damakea sieltä ja no Humanilla sä sulla vaan vahvemmalla sieltä nää nyrkit ja semmoista. Mutta jos muuta asiaa ei sitä katsottakin Euroopissa. Koska mä alun perin piti katsoa, mutta mä nukahdin lopussa. Lopussa ihan alussa. Mä oon tehnyt vaan paljon damagea tuohon Gorilla Kankaaseen. Ja jos on se. En mä tiedä mistä mä puhuisin enää. Ja joo, tuolla näyttäis joku kaveri koittaa tappaa tuon Ice Userin.
Elemental Fruitia, näemme tuossa auraa vielä. Jotain ihan random kysymys, mutta mikä teidän lempi Helien Brain Rot? Ihan randomi. Okei, mä oon melkein dead jo. Ajaa! Ärsyttävin. Sen takia jotkut on myös hyvä käyttää alussa miakkaa, jos et ole vielä niin hyvä pelaaja. Etenkin PvP:ssä, joka on tässä vaikeinta, ja on varova sitä antihankkeesta. Ja miten toi sai, mutta jos mä työnsin hänet. Bro, miten toi lyö mua? Miten toi saa aina heti mut kiinni? Ja mä todellakin tahtoisin ton flash stepin, sillä mä pääsen nopeammin vaan liikkumalla. Älä nyt tosi temppuja mulla tässä bossi. Niin kiva joku voi tulla tappaa mut. Mutta pitäis mä tappaa ne takaa. Okei, en mä halukkaan. En mä halukkaan. Elemental. Ja joo, mä menen tekemään vielä yhden monkey apina questin, että mä pääsen seuraavalle saarelle. Näistä kestää pitkään. Joo, mä ehkä pelaan vielä hetken, mutta mä kyllä lopetan tämän videon ihan justiinsa. Haluan tehdä teille. Jos näyttää sulle teille. Tyhmät apinat. Apina mä olen, apina mä olen, la. Apina, minä olen vaan. Apina, minä olen kanssa. Aika tuo hyvä laulu. Ajan tehdä apina. Joo, mä en tiedä miksi laulan. Apina laulu. Apina laulu. Joo, mä nyt lopetan tän videon. Heippa vaan. Tilatkaa, tykkää ja kertokaa muille, heippa.